Joo, hyvin menee, mutta menkö? Ei niin oo. Haluatko se tulla kyyis takaisin? Ai tonne? Niin. Joo, no mikäs siinä? Ajattelin, että pääset sä kyyissä kirjeitä, mitkä kävelet. Juu. Ajattelin, että se on melkein sama aika kuin tossa, jos käännät niin tosta ja niin, sitten joudut tuolla kärryn luona kuitenkin vekslaamaan. Niin ei, no, melkein helpommalla pääsee kuin peräjättäjä suosioon tosta. Siinä on nupin kanssa se on vielä näin mukava peruutella. Juu, se on joo.
Thank you.
Aika paljon toi, kun toi äntytukki on noin lyhkästä, niin... Niin, joo. Tulee heti niinku paljon enemmän näköisesti, vaikka ei siinä määrällisesti. Joo, niin. Joo, niinku sitä. Sitten sä ajattelet, että se olis tota... 5,5-6 metristä, niin nehän on se päät täällä, että tässä no... Pari no. Kuuti on tyhjä tila melkein tänne. Sitten tää haittaa just tossa vähän... Kaikki on noin lyhkäisiä, niin sitten saa syödä kaikki tolpat ihan täysin. Sitten taas kun on oikein 6-1, kun on pisin mitta, niin kun suurin osa on sitä, niin sitten jää jo toista metriä vain. Niin. Vaikuttaa se pituus niin paljon. Niin, no. Mihkäs sä nyt nää viet sitten? Toi menee kuuset, menee tohon Vierumäkeen sahalle ja männyt täytyy jättää, kun siellä on kuusen lajittelu. Niin ei saada toimittaa samaan aikaan. Mä vien ne yhdistyksellä on terminaali siinä. Joo, joo. Vierumäessä kanssa, niin mitä täytyy se vissiin ensi viikolla tai vaihtuu, niin nyt ne menee perästä, kun hän niin laittaa. Mutta hei, kai niin. Joo, jatko. Samoin.